Nykyinen tommonen tota armori. Ahaa. Varmaan pitäisikö vielä Moxinkin ja niittenkin luo, muidenkin luo. No. Sycophants and products of the insane. Insanely smart. Insanely smart. Mihin se menee? Tossa. After hours of solitude you could only imagine in your dreams or in my bed standing up. Se bar. Oh, täällä. Hän tulla Moxin luon. No. Mä käykö Moxin luon? Joo, okei. Hello. Mikäs tässä on? En mie tuo halua. Tuota ei halua lämmetä. Tuo ei halua lämmetä, kyllä tuo Moxin. Että... Moxis. Back up, back up. Eikö sillä asia? Ei ole. Joo. Ei ollut hommia sillä. Mm. No, lähdetään Frostburn Canyoniin. Mikäs tässä? Hey Roland, handsome Jack here, remember me? My men kicked your bandit asses out of New Haven and killed your little pal Lilith. Ring any bells? Anyway, I hear you vittu Lili. The company sirene. Just wanted to congratulate you. The company sirene. Successfully delayed your death by a few months. Mustaksa. I'm busy mining iridium to charge that vault key I stole from your buddy Tannis. So you guys are gonna be low on my priority list for a while, so... Ciao. Noin. On three host divide. Three horse divide. Ei. They are also loud and require excessive use of... Blah. Viikolle. Aivan. Let's get this party started. Oh, siellä. Oh yeah. Näin. Nyt kyllä oli kunnon batreipas. Mihinkäs me ollaan mennyt tänne vaan? Joo. Miten meillä olisi ikään täyteen? No vissiin. Reginaako tämä? Regina. Oi jos saa, se meni vähän pinnan. Anteeksi korjaus. Njau. Eikö se onkin tuossa? Pitääkö mä mennä tästä läpi? Tästä ei pääsikään autolla. Pääsee, jos pikkusinkaan pakit. Ei, mutta kato, tässä on tää palkki edessä. Vituut on. On. No on, perkele. Ootapas. Katsotaanpa. Se onko... Vittu, mikä helvetin seinämää tossa on ensin. Pistolero. Eikä, se on tossa. That's me. Oho. Mikä? No meni tuossa. No niin, perkele. Ei onnistu. Ei onnistu meikään tähän. Oh. Mä tuun. Joudut vereen, minä en tarvitse apua. Ale on taas liekassa. Joo. Miten Rani? Turret. Näkö tää, eikö tän kuvan kirjaimen?
Saakeli. Kuulostaa apina. Oh my god. Voi saattaa. Tää ottaa peräis haulikko käyttää. Vauhtia, vauhtia, vauhtia. Oi, justis. Kenties tarvitsee napua. Joo, itellekin tulee tässä tällä hetkellä. Joo. Vittu, just nenä ees ampua. Ei, ei, ei. Hyvä, hyvä. Akeli psykoo kuolle. Noin. Täällä on haiseva roskakasa. Sieltä löytyy jotakin. Sieltä löytyy jotain. Joo. Haulikko. Oiko? Ei mitään minua. Ei saakeli, me oltiin vahingossa käyttää. Oli paljon parempi haulikko äsken. Tätä minä en vaiha koskaan pois. En jumalista vaiha. Me tarvitseeko kattoa viholliseen, ne on jo kuolleena. Onko pädäs? Se on pädäs. Sä oot lähes. Niin se oot jo kanjonissa. Häh? Oliko se jo kanjonissa? Ei. Kotolla samassa paikassa vielä. Siinä tuli pädäs, mutta siellä lähit karkuun. Joo. Oi, tuolla saa inkkua. The Firehawk should be around here somewhere. Stay. That's weird. The Bloodshot Bandit clan seems to. Ei me halunnut tuota. Mikä hit on Glassmore? It probably left landmarks for their reinforcements. Those should lead you to the Firehawk. That or just follow the screaming. Mikä muri miosti? Aha, Grenadier Glass Mode. Aha, no se on ihan jes. Sopivasti sopii ainoastaan kommandoon. Shotgun shellit ja pistol ammut. Noin. Step off, Vault Hunter! This is between the Bloodshots and the Firehawk. Once my boys bring his ass back to me, he's gonna pay for every bloodshot he killed. We're gonna string him up from his own freaking intestines! Mihin suuta lähdet tänne? Well, that was needlessly graphic. Ammu se Jeffre. Shoot him. Shoot him on the lead eyes. Don't stop shooting! Critical hit. So very satisfying. I live for such kills. So very satisfying. Bitches. You can still run. Nyt spawnas muuton. Minä tulen. Vauhtia, vauhtia, ei.
Kulkaa apina. Ei tää kereä. Nöö. Kuolin. No, meillä oli checkpointi tossa häviöllä. Niin. Hurray. Back in action. Mikä toi ääni oli? En tiedä. Kuuluu jotakin outoa ääntä. Ne ei oo vielä nähnyt meitä. Jatketaan sitten vaan matkaa. Täällä on Iridiumia saakeli. Harassed the Bloodshots for some time, but they have never mounted such a large-scale assault on the Firehawk before. I wonder what's given them such confidence. Keep going, Bloodshots! That demonic thing will rue the goddamn day it messed with us! We're gonna make the Firehawk choke to death on his own feces! Dude, ew. Hmm. Welcome to Stop Running! You think the Firehawks got rolling, huh? I've got a kill! Of course, if Rowan had been such a dumbass in the first place, he would've... Whoops! Almost... I'll kill! Tulee näitä kuljettaja täällä. Niin. Jotka saa raivari, kun ne pääriä. Joo, on Burning Spike, Psycho, tässä on kolmessa. Räjähti kappale, se on psyko. Mikä tässä on? Oi saakeli, hyvä grenade mode. Oh. Kuole nomad. Oi. Pääsin. Ei mitään. Tää Mitchet yrittää tappaa. Akeli, voit tänne näkö piilottees. Joo. Jei! Jotain luoteja sielläkin. Ainakin hauleja riittää. Ei pitäis tulla hätää vähän. Tähän tulee vissiin pädässä, kun täällä eessä myös. Ei, oikko pulos. Ammu psyko.
Oho, 44 dollaria. Joo. Ja tuo aarrearkku. Sikoja tänne. Nostin nyt, niin sieltä tuli. Eikö tuon Goliath? Ei mitään. Empty Goliath, koska mä ammuin sen pään pois. Level up, pitää olla tässä hieno grenade remedy. Sitä en näytä vielä. Gun damage lisää. Grenade mods. Nyt ne on vielä pahempia. Ränäätit. Mitä? Se taas kuulemme sen. Sieltä tuli päräs. Me alkoi turretin tuohon ja sitten ne tuu auttaa. No, ei missä kiinnittää huomiota turretti tai jotain. Niin. Oi. Minne meni? Never gonna give you up. Sanoko tuo tosiaan sille? Häh? Sanoko tuo psyko tosiaan, että never gonna give you up? Kyllä. Oi vitu rikromi. Päätäks ylö? Niin tässä tällä hetkellä ampumassa tota niinkö pyörin päräistä saikota, että se löi tota. Kuitenkin kiinnittää sinun huomioon vaikka sieltä maassa. Ouu! Iridium. Tässä on ihan tehokaskin tuo SMG. Miltä putoaa ne mielenkiintoista luuttia. Even if you do rescue Roland from this Firehawk guy, the Crimson Raiders ain't exactly long for this world. You know what? I think you deserve a little hint. My secret involves your pathetic resistance dying. And me laughing. A lot. Hei! Mitä siellä on? No, Spider-Man. Mikä tuo on tuo Spider-Man? Aha. Tuo on viri. Ding! Sulla on level. No. No, ei näihin tarvitse mitään tuhlata kallisarvoisia haulikoammuksia. Onni. Perhana on nopea. Miten kivää vittu vaan pistolilla täällä? Muitahan pitää ampua tuohon myrkkysäiliöön. Sitten tuota... kuolee. Oi saat. Helposti. Tää voi sanoa vaan main eventin suhteen tätä niin Borderlands pelaa tai yhtenä niin main eventeistä. Aivan aika ipiin. Oho. Ja heitä mulle turreti ehkä ne kiltää siinä. Oi. I'm on fire. God, bitch. Vittu, mun on kaikki ammat jo loppuun. Kaikki. Aha. Banditista ja Jacobsista. Noi. Noin, tää poik. Oi oi oi. Ah, me tipuin, saakka. Nomad. Nomad. En yhtään huomattu tuosta tippuun. Nomad, motherfucker. Joo, pitää juosta takaisin. Nomad, motherfucker. Where are you? Vittu, täällä on... Oh, me on täällä niinku liikkeen keskellä, ei siinä. Rahaa. 350 dollaria.